No niin, Teepolu, mä tästä taas terve. Tervetuloa taas Kiekkomaailmaan, eli meidän puerteita, pääasiassa puerteita käsittelevää videosarjaan. Tota noin, niin meillä on Sheng Pueri 2013 vuodelta tällä kertaa maistelussa. Ja tämä on tee, mikä meillä on ollut itse asiassa myynnissä ja jo valikoimissa jonkun aikaa jo, mutta mä en ole vielä tehnyt tästä tämmöistä Kiekkomaailman mä ette, että otetaan nyt tämä. Ja Mä kuvailen tässä samalla pari muutakin kiekkomaailmaa, että me julkaistaan varmaan ainakin joku uusi puerte ja sitten tota niin mä otan vielä yhden toisen puerin, mikä meillä on ollut jo jonkun aikaa valikoimassa, mutta mistä mä haluan vähän kertoa lisää. Mutta tota, niin, nyt sitten tähän, en muista mikä kiekkomaailman numero, jossa siellä 60 päällä ollaan tällä hetkellä. Ja, tota noin, tosiaan 2013 vuoden Sheng Pueri nyt sitten kyseessä. Ja tämä on tämmöinen joulen, joulevuoren tota noin, niin, laatu. Ja Tota, no niin mä hankin tätä, kun olin tuossa elosyyskuussa 2023, olin Kiinassa, ja ostin tätä kokonaisen laatikollisen, eli 42 kakkua, eli siis niitä on niissä seitsemän kakun pinoissa, niitä on kuusi kappaletta semmoisessa pahvilaatikossa, mikä on niin nykyään se kaikista yleisin tapa näitä kakkuja niin jaella. Ja tota, niin ei mitään, niin katsellaan tätä hiukan, eli semmoisen näköinen tosiaan. tässä itse asiassa, niin Äh, Täs lukee vaan, että Junnan Chichiping, eli siis Junnanin seitsemän lasta tai seitsemän poikaa kakku, mikä se nyt viittaa siihen tongiin, missä on näitä kakkuja seitsemän. 2013 kevään teetä ja näin. Ja tämä tuottaja on itse asiassa tämän joulevuoren alueen tuottaja. Eli tota noin, niin tästä lehtimateriaali on No joulevu vähän näytän vielä kameras, näette hiukan. Eli sen näköinen kakku se on ja Siinä on tuottajan logo ja kokonainen paperi näyttää tuollaiselta. Ja tota noin niin näin. Tän me, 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 ollaan tämä nimitetty vain jouleksi, tota noin, tämä, et ei olla otettu mitään muuta nimitystä tälle teelle, koska itse asiassa tuottajalle ei varsinaisesti ole mitään nimitystä tälle. Tämän silloin varsinaisesti lue mikään, et mitään nimeä oikeastaan tällä kakkulle, mutta katsotaan, tämä on nyt ihan avaamaton tämä tässä. Katsellaan sitten hiukan tätä. Ja tuota, tosiaan ostin tätä kokonaisen laatikollisen ihan sen takia, että, että mä tykkään tästä. Mä, oli sopiva hintainen. Sopiva hintainen tee. Mä laadullisesti oikein hyvä. Ja sitä, tässä on vähän semmonen makumaa, missä mä tiedän, että tosi moni meidän asiakkaist tykkää. Ja, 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 moni, kun ostaa Schenkpuri, niin haluaa vähän sen tyyppistä makumaa kuin tässä on. Ja sitten tässä on laatu myös tota, noin oikein mainio. Tässä paperissa ei tässä takaa oikeastaan mitään sen kiinnostavampaa. 2013. Joo, täällä ei oikeastaan ole paljon mitään tietoa. mutta katsotaan tätä kakkua. että äh, Nyt sitten, niin äh, joo, hiukan tästä joulevuoresta. Eli tota, äh, siellä Yunnan eteläisimmällä alueella siellä on tämmöinen prefektuuri kuin mikä on ehkä, sanotaan näin, että ehkä historiallisin näistä kaikista puerten tuotantoalueista. Ja sitten sen alueella, niin siellä on aika moni näistä kuuluisista puerten tuotantoalueista. Ja nyt sitten siellä sisompana itäosassa, niin siellä on tota semmoinen ryhmä T-vuori, kun kuul, kuusi kuuluisaa T-vuorta. Tota ja jos, te, joskus sanotaan, että ne on tämmöisiä niin kuin muinaisia T-vuoria myös. se on tämmöinen ryhmä, niin kuin kuusi tota, melko lähekkäin olevaa tota, noin, t vuorta Ne on niin ihan parin sadan kilometrin sisällä toisistaan. Ja se on tämmöinen hyvin historiallinen alue puerteen tuotannolle, että Jivun kuuluu sillä alueelle ja sitten on muutamia muita. Jivun nykyään näistä selvästi se kuuluisin. Ja sieltä se semmoinen vanha tota, noin teen kauppareitti kuin tee ja hevostie, niin meni sen tota, Jivun kylän läpi. Ja sitten tällä alueella, muutenkin tältä alueella tuli paljon teetä sitten semmoiseen muinaiseen teekauppaan, kun meni tätä tee ja hevostietä pitkin. Ja se sitten on nivoutu tähän puerteen historiaan. Ja nyt sitten joulle on yksi näistä tota, noin kuudesta kuuluisasta vuoresta. Ja, ja jos mä tosiaan näytän kakkua. Eli kakku on tuon näköinen. 357 grammanen normaalikokoinen kakku ja nyt sitten 11 vuotta ikää. Ja tota lehteä nyt sitten, niin se on tuommoinen, niin siinä on mustan sävy tuossa leh isommassa lehdessä jo, että se on sitten merkki siitä, että se on alkanut hyvän niin ikääntyä. Ja sitten siinä on vähän tosi vaaleeruskeita sävyjä niin aika paljon siellä täällä. Mutta tota, no, niin siinä on aika kiva kontrasti, että on vähän niin kuin, ja sitten tuossa muusta, on mukavaa öljyisyyttä, että se on ikääntynyt oikeasti aika kivalla tavalla. Ja tämä on tämmöinen tota, tee, mikä on niin kuin just alkaa, niin kuin siinä alkaa tulla niitä ikääntymisen ensimerkkejä hiukan, että tota, no, sen alkaa huomaa, että okei, että et, tota, no, niin tämä alkaa niin hiukan muuttumaan tätä tee jo tässä. Noin, otetaan sitten tähän tarkempaa syyniä ja tota noin on tämä on tosi mielenkiintoinen ikäteelle, että se ei ole enää niin vihreät väristä eikä vihreä makusta, vaan se alkaa olla hiukan niin kuin ikääntynyttä jo, että siitä alkaa tulla semmoisia niin vähän puisempia ja sen tyyppisiä sävyjä. näin kakku nähdään, oikein mainilta. Tässä on tuo lehti, on vähän niin kuin pienempää lehteä, että keskikokoista se on tuo tumma lehti ja sitten se on tuota, vähän tuommoista tuota, no niin karvanpeittoista pienempää lehteä. Et tota, mä itse tykkään siitä, että jos lehti olisi vielä vähän suurempaa kuin tässä teessä, mä tykkään siitä, että se lehti poimitaan vähän suurempana, mutta mut ne on vähän semmoisia makuasioita. Mutta mut tommonen kiva öljyinen kiilto tässä lehdessä, tässä on toi lehtimateriaali oikein hyvä mun mielestä. Ja, ja, näin. Sitten tuli tuoksu. Tämä on niinku se, mikä tässä on kiva. Et tässä on sellainen selkeä, sellainen, vähän niinku tervainen tuoksu. Ja sitten se on samalla makea. Se on makea ja hiukan, ter hiukan tervainen. Joo, ja se on sellainen vähän niin kuin sellainen öljyinen, öljyinen tervaisuus. mutta siis mukavasti makeutta. Et joskus se tervaisuus voi olla vähän sellaista, että jos se tee on muuten vähän niin kuin kuivaa tavallaan, niin sitten se tervaisuus ei ole niin mielenkiintoinen sävy. Että se sellainen kuiva tervaisuus, niin se on kiva ainoastaan silloin, kun se yhdistyy riittävän makeuteen mun mielestä. Et siitä tulee se raikkaus ja makeus sitten myös. Ja tässä on mielestäni aika kiva yhdistelmä. Ja mä sain tuosta kakkoon siltä, että se ei ole mitenkään tolkuttoman kovaan puristettu, niin tästä saa aika hyvin ehjää lehteä tuommoisen kasan mä siitä sain irti. Ja se on aika, aika ehjänä tuli toi. Ja... Varmistaa, että vesi on kuumaa. Ja, tämä joulen teevuori, niin tämä niin, joule on se tyypillisin nimitys, mihin törmää, mutta sitä sanotaan myös chinuo nimellä, viitataan myös tähän samaan vuoreen, ja se on sen takia, että siellä on tämmöinen etninen vähemmistö asuu tällä vuorella, tällä vuoren alueella. Ja tämä väki on aika lailla se, ketä tästä teetä siellä tuottaa. Ja Junnan on ihan piukas tämmöisiä etnisiä vähemmistöjä. Että siellä on eri, eri alueilla on eri et, etniset ryhmät, ryhmittymät, ketkä siellä pääasiassa asuu. Ja sitten tämmöisiä niin kuin näitä hankiinalaisia, mikä on se Kiinan niin suurin porukka, niin, niin niitä on myös Junnanissa. Joillain alueilla, esimerkiksi siellä Jivun alueella on paljon hankiinalaisia myös. Mutta sitten on tiettyjä muita alueita, missä on näitä tota, oikeasti vähemmistöjä, millä on niin ihan oma, oma kieli esimerkiksi ja näin. Et tota noin, et sitten sieltä löytyy sit paljon myös semmoista. Jos mä tuosta hiukan huuhtelen itse asiassa tuon Niin, niin nyt tämä joule on sellainen, että tota, et, et siellä on tämä Ginuo tota noin, väki asuu siellä. Ja sitten joskus tätä, ihan, tätä Gino nimitystä käyttää ihan tällä vuorella myös sen takia. Mutta ehkä tämä joule on ehkä se niinku, tuntuu olevan se kuin niinku, klassisempi nimitys näistä niinku, t teepiireissä ainakin. Et tota. Okei. Okay. Isingin savikannusteen. Pistetään tuossa sitten vähän lehteä kannuun. Ja tos, tässä on tosiaan lehtikoko on niinku pieni kautta keskikokoinen. Tota, no niin, tässä on käytetty pientä lehteä kohtuullisesti tässä kakussa. että et se on just kevätteen näköistä. Niin mun mielestä niin vieläkin hienompaa teitä saa tehtyä siltä, että käyttää niitä hiukan vanhempia lehtiä. Niin kuin täytyisi sanoa teepuista kovin mielellään. Et siinä on semmoinen maku, että se on semmoinen niin pidempi sit vielä. Ja siinä, on se, siinä ei tule semmoista, tota, se, se ei ole tiheä, vaan se on enemmän semmoinen se iso lehti. Et sen takia mä tykkään ehkä hiukan enemmän vielä sit siitä. Joo, sitten tässä kannussa. Niin yhä semmoinen, nyt se on vähän semmoinen niin kuin, just semmonen tota vanhanaikainen joku puulaiva sen tyyppistä sävyä. Tästä tulee nyt semmoista niinku aika synkkää semmoista vähän niinku. Semmoista vähän niinku kesäisen metsän tuoksuu. Ja aika nyt tulee semmonen mehevä ja paksu öljyinen tervan sävy. Ja. Eli tässä teessä, niin mä tykkäsin tästä tyylistä. Mä tiedän, että tämä on sellainen tyyli, mistä moni eri ystävä pitää. Tämä tämmöinen tervainen sävy, missä on mukavasti makeut myös. Niin se oli ehkä yksi syy, miksi mua kovasti kiinnosti. Sitten tässä on aika hyvä hintalaatuisuus, että tämä ei ole mikään kallistee, Se on hyvä puoli. Ja sitten tämä on, me, ollaan labratestattu myös ja todettu tosi puhtaaksi myös. Että ei mitään semmoisia torjuntainen jäämiä, niin tämä on siinä tosi puhdasteen. Sitten sitten kun aina tuodaan suurempia määriä, niin sit me toisinaan sit laboratorio myös sit ihan tota noin, turvallisuuden takia. Ja todettiin puhtaaksi ja näin, että tota, et tässä on niin monta hyvää asiaa. Sitten ikä on hirveän jännä 2013, se on 11 vuotta nyt, niin se on mielestäni oikein hyvä ikä, että et tavallaan silloin kun se shengpueri on ihan vihreä, niin se on vähän niin kuin, että no, että onko se sitten vähän niin kuin luonteinen tai vaalea uulongi. Että vasta sitten kun se shengpueri saa vähän enemmän ikää, niin sitten siinä alkaa niin tulemaan niitä puerin jänniä piirteitä ehkä vähän enemmän, varsinkin shengpuerissa. Että sen takia toi, että olisi hiukan tuota ikää, niin se on semmoinen myös niin hyvä, hyvä juttu näiden kannalta. Tätä tässä on vaikka kaksi haudutus, mutta kaadetaan nyt tuosta ensimmäinen. Ja tämä väri on sitten just tämmöinen niin vähän, vähän oranssin sävyinen sitten tässä iässä yleensä, No näin. Sitten mä tuossa näytän. Eli tuommoinen niin oranssi sävy, aika tyypillinen. Että sitten jos olisi nuorempaa, niin se olisi vähän kellertävämpää ja vanhempaa, niin se alkaa mennä vähän niinku syvemmäksi toi oranssin sävy tuossa. Okei. Joo, vähän semmoista ja yhä se tervan sävy. Semmoista puistervaa, ja sit se, makkeus makeus alkaa tulla myös, että myös tuoksuu tässä. Semmoinen vähän niin kuin mineraalinen makkeus tavallaan. Ja tämä on sillä tavalla, että tämä ei ole, niin kuin, ei ole ehkä niin semmoinen kaikista ja niin raskain tee. Että tässä on vähän niin kuin se tavallaan, että tämä on tämmöinen hyvä hintalaatusuhteen tee, niin se hiukan siltaa tuoksui. Ja varsinkin, kun oli pienempi lehtikoko, niin siitä tuli semmoista niin kuin raikkautta. Tässä on semmoinen vähän niin kuin, tämä rakenteeltaan vähän semmoinen raikkaampi sitten kuitenkin. Mutta sitten löytyy noin terva- ja puunsälyt myös. Joo, ja toi maku, niin tuossa maistuu just toi lehden pieni koko. Että siitä tulee semmoinen niinku välitön raikkaus. Sitten jos on se iso lehti, niin se, se on raikkaus on vähän niinku pidempi ja saapuu vähän hitaammin. Mutta tässä on siltä, kun toi lehti koko on kevätteitä, missä lehti on niinku melko tuolla pienellä puolella, niin sitten se maku on sinne välittömämpi ja nopeampi. Ja tämä maistuu heti niinku välittömästi semmoiselta raikkaalta suussa. Mutta tässä on kuitenkin että ei se ole mitenkään liian kepeä millään tavalla. Että tässä on tämmöinen niin kuin oikeasti aidon shengpuerin semmoinen syvyys ja puumaisuus tavallaan. Noi sävyt, niin ää, täällä, tota, noin, niin, tämän kuuden kuuluisen vuoren alueella, mihin tämä nyt kuuluu, niin niissä on kaikissa vähän samat piirteet. Et jos vertaa niinku laajemmin, et sitten esimerkiksi Menghain alueen, niin se on sitten vähän etäämpää, että se on siellä Sisongbanan länsiosassa sitten taas. Ja, sitten meillä on ollut puer mikä on sitten pohjoisen suuntaan, ja sitten Linsangista, meillä on myös paljon teitä, mikä on vielä enemmän pohjoiseen. Niin siellä sävyt on paljon raikkaampia, ne on paljon hedelmäisempiä ja raikkaampia. Ja niissä on semmoista niinku viilentävyyttä sellaista. Ja sitten se Menghain alue, niin siellä maut on vähän semmoisia niinku intensiivisempia mun mielestä. Se on ehkä tunnettu enemmän shupuerista. Ja nyt tämä kuuden kuuluisa vuoren alue, missä tämä on, niin ne teet on aika, yleensä tämmöisiä hiukan makeita, ja sitten ne on vähän niin kuin rustiikkisia, heinäisiä. Että se jivoalue on ehkä se ääriesimerkki siitä tyylistä, mutta tämäkin kuuluu siihen vähän niin kuin samaan perheeseen. Että tämä on tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin heinäinen, ja sitten siinä on semmoinen, että tota, no niin, tämä luonnosta on niin kuin melko pehmeitä. Ja se, mikä tästä teessä on mielestäni on, on just toi tervainen sävy. Se on vähän, mikä tässä on vähän niin kuin uniikki piirre, tästä kyseisestä teessä, että siinä on semmoinen aika hyvä, hyvin integroituva tervaisuus. Ja tässä tämä on niin kuin ihan tämmöinen, niin kuin, mitä mä sanoisin, tämä on niin kuin tosi tämmöinen niin kuin arkkityyppi tämmöisestä noin 10 vuotta vanhasta Shengpuerista, että että tota noin, niin et se on yksi syy, miksi mä, niinku, miksi mä halusin tätä vielä valikoimaan vähän isomman määrän, koska tämä on semmoinen niinku tosi edustava shengpueri tässä ikäluokassa. Ja sitten se tervansävy tekee semmoisen, että se niinku, mun mielestä ehkä monelle puerteen juel voisi olla semmoinen niinku hyvä tota noin, esimerkki näistä tästä puerin makumaailmasta, että miten se ero niinku muusteesta ja näin. Mä tuosta lueskelin hiukan tuosta tota, tästä Chinuo- tai Joulevuoresta, että siellä, siinä on ilmeisesti tota noin niin, niinku menette vuosikymmenten aikana, niin kun siellä tietysti on näitä ville teepuita ja sitten on istutettuja teepuita myös ja kaikkea ja plantaaseja ja muuta, niin, niin, niin siinä on aika paljon tota, on istutettu kumipuita, niin kuin, kumipuus, saadaan luonnon kumia ja se on tuolla Aasian suunnalla niin semmoinen aika yleinen tuotantokasvi, ja tämä tää, tää, niinku kuul kuuden kuuluisan vuoren alueella, niin tämä Jinuo-vuori on paljon tavalla, niin sanotusti, kärsinyt teen kannalta siitä, että siellä on moni on, jopa leikannut pois teepuita ja istuttanut kumipuita. Et, et se on ehkä semmoinen, minkä takia tällä kyseisellä vuorella niin on ollut vähän semmoinen niin heikompi maine verrattuna näihin joihinkin muihin kuuluisiin vuoriin, mitä sillä alueella on. Ja nyt ne muut, mä en osaa varmaan niitä kaikkia listata, koska ne, ne kaikki eivät ole kovin merkittäviä, mutta jivo on ehkä kuuluisi, sitten Ibang on aika merkittävä, mutta tuotanto märtä on kauhean pieni. sitten tämmöinen Gedeng-niminen vuori ja Mangchi on yksi ja Man, äh, hetkinen Manchuan ja sitten Joule, no siinä tuli kuusi vuotta. Tota noi, ne on nää, nää, ja mut ne kaikki muut, niin tuotantomäärät on valtavasti pienempi kuin jivun alueella ja sen takia se jivu ehkä nykyään tunnetaan. Ja sitten se vanha kauppareitti menee sen jivun keskustaan läpi, mikä on ehkä semmoinen suuri syy. Itse asiassa IBAN on semmoinen, mikä oli aikaisemmin merkittävämpi kuin jivu oli, mutta nykyään sit pitkän aikaa jo jivu on ollut se tärkein. Okei, kokeillaan vielä hiukan. Joo, oikein hyvä sellainen tervainen, puinen, rustiikkinen, heinäinen, välittömän makea. Se on vähän niin kuin tän yksi luonne, että se on sellainen välittömän makea tuon pienemmän, pienemmän lehtikoon takia. Ja makea jälkimaku. Tästä tulee tiivistä myös. Tästä saa semmoista, jos haluaa intensiivisen maun, niin tästä saa kyllä sitä myös. Nyt tekin mä vähän rajoilla tällä hetkellä jo, että onko se niin kuin, että alkaa sitä semmoista niin kuin, vähän semmoista niin kuivattavuutta alkaa tulla hiukan esiin. Että tota, noin näin. Mutta tota, ei sitten mitään pidempi tarinoita, niin lopetellaan tähän. Eroton ehdoton suositus tälle, että jos kaipaat se vähän terveisiä noin 10 vuotiaan shengpuerin, niin kannattaa tsekata se. Kattokaa tuosta noin linkki tuota sivulla tuossa alapuolella, painakaa peukkuu alla ja uutta kiekkovamma tulee piakkoin. Palataan ensi kerralla. Se moi.